olis luudalla töitä. Cho-cho-val, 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 missä sinä olet? Missä sinä olet? Sinä olet Suomessa. Kyllä, George Orwelli örveltää nyt Suomessa. Kyllä. Elikkä harjalla olisi duunia ihmisten päänupissa. Pitäisi harjata kaikkien suomalaisten päät oikein kunnolla. Tänään äitienpäivä olisi juuri sopiva. Eikö meiti? Eikö niin? John, ukko, eikö näin? Kyllä. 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 Näin. Se on näin. Suomen Kennedy.